Ai moi, mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut ratkaisemassa muotoon muuttavaa palapeliä. Tämänkertaisessa jaksossa sukelletaan helvetin syövereihin lähes kirjaimellisesti, kun tarkastelussa on Hellbound, Hellraiser 2. Hellraiser on yksi kaikkien aikojen tunnetuimpia kauhuelokuvien sarjoja. Se edustaa body horrorin alagenreä, jossa herkutellaan ihmiskehon pahoinpitelyllä kuvottavin tavoin. Lajityypin juuret juontavat goottilaiseen kauhukirjallisuuteen. Mary Shelley Frankenstein on yksi varhaisimmista esimerkkeistä. Valkokankaalla genre eli kulta-aikaansa 80-luvulla, kun tehostevelhot loihtivat groteskeja näkyjä raadelluista ja mutatoituvista ihmisistä. Hellraiserkin tunnetaan raakuudestaan, mutta sarjan ensimmäiset osat eivät ole pelkkää verellä ja suolenpätkillä mässäilyä. Hahmoille rakennetaan persoonia, jännitteitä ja tarinankaarta. Osa teemoista perustuu klassisiin mytologioihin, mutta elokuvissa kysytään myös tänäkin päivänä tärkeitä kysymyksiä, kuten mitä olisit valmis tekemään rakkauden tähden? Elokuvia tosin leimaa valitettava crap factor. Pienten budjettien myötä osa tehosteista on räikeän kökköjä. Mutta silti tunnelma imaisee mukaansa. Tämä vetovoima perustuu näiden demonien mystiikkaan, karismaattisiin roolisuorituksiin ja tuntuu oudolta myöntää tämä, mutta kyllä ne hätkähdyttävät raakuudetkin jollain tavalla kutkuttaa. Oman osansa tekee Christopher Youngin dramaattinen score. Se tuo B-luokan elokuvaan A-luokan glamouria, hienovaraisista jousista, mahtipontisiin kuoro- ja puhallinorkestraatioihin. Jos yhtään tykkäät klassisesta scoresta, erityisesti Danny Elfmanista tai John Williamsista, niin tee itsellesi palvelus ja tsekkaa Hellraiserin ja Hellboundin scoret vaikka Spotifysta. Mä olin jo kertaalleen käsitellyt alkuperäistä Hellraiseria, mutta sarjan kaksi ensimmäistä osaa liittyvät niin tiiviisti toisiinsa, että on syytä virkistää muistia. Larryn ja Julian avioliitto rakoilee. Larry yrittää parhaansa mukaan liennytellä, mutta Julia vetäytyy, sillä hän muistelee edelleenkin kiihkeää salasuhdetta, joka hänellä oli Larryn veljen Frankin kanssa. Pariskunta muuttaa Larryn lapsuuden kotiin. Paikka on ränsistynyt ja tässä on varmasti jonkinlainen vertauskuva niin parisuhteen kuin tämän kämpän remontoinnin välillä. Muuttopuheen yhteydessä Larry ja Julia löytävät Frankin kamoja, mutta kaveria ei näy missään. Frank ei ole kuitenkaan poistunut kuvioista täysin omaehtoisesti. Elokuvan alussa hänet nähdään ostamassa muotoon muuttava palapeli. Tätä laitetta on kutsuttu usein nimellä Lament Configuration, vaikkei sitä näissä kahdessa ensimmäisessä elokuvassa mainitakaan. Tämä laite ei ole ihan mikä tahansa turhake, vaan avain helvetin portteihin. Aktivoitua laitteen Frank joutuu kenobiiteiksi kutsuttujen sadististen demonien kidutettavaksi. Kämppää rempatessaan Larry onnistuu saamaan vakavan haavan käteensä ja valuttaa verta lattialle. Tämä veriuhri antaa Frankille voimat karata kenobiittien ulottuvuudesta. Aluksi hän on groteski kasa luuta ja verta. Hän taivuttelee vanhan rakastajansa tappamaan puolestaan, jotta hän saisi takaisin kehonsa ja voimansa. Julia pokaa baarista liudan toinen toistaan limaisempia ukuleita, houkuttelee heidät kämpilleen ja antaa Frankin viimeistellä tapot. Hellraiser tunnetaan shokeraavasta väkivallasta, mutta tavallaan elokuvan hyytävimpiä hetkiä ovat ne kohtaukset, joissa nähdään, miten Julia alkaa pikkuhiljaa nauttia tappamisesta. Nämä lyhyet väläykset korvaa sen, että kiihkeä salasuhde ei ihan tunnu riittävältä syyltä suostua sarjamurhaan. Oh, being easily convinced to do murder is tight. Frankin ja Julian salajuoni paljastuu, kun Larryn tytär Kirsty pamahtaa vierailulle ja todistaa yhden näistä raaoista murhista. Hän karkaa Lament Configuration mukanaan. Hän erehtyy aktivoimaan laitteen, mikä johtaa mun ehdottomaan suosikkikohtaukseen koko elokuvassa, kun kenobiitit saapuvat. Jokaisella kenobiitillä on oma karmiva designinsa. Heitä johtaa Doug Bradleyn esittämä Pinhead, joka on yhtä aikaa uhkaava ja aristokraattinen. Tämä kohtaus, jossa kenobiitit ilmestyy ensimmäistä kertaa, onkin ikimuistoinen osittain juuri Doug Bradleyn roolisuorituksen vuoksi. Hän puhuu hienostuneesti, mutta jylisevä ääni saisi kenet tahansa laskemaan alleen. We'll tear your soul apart. Kenobiitit yrittävät raahata Kirstyn mukanaan, mutta tämä onnistuu neuvottelemaan itsensä pälkähästä. Hän paljastaa Frankin karanneen ja lupaa toimittaa hänet takaisin kenobiittien käsiin. Aselepo on kuitenkin hataralla pohjalla ja loppuhuipennus onkin jännittävää kissa- ja hiirileikkiä, kun Kirstyn on kohdattava niin Frank ja Julia kuin Pinhead joukkoineen.
Paljastui, että Frank on tappanut myös Kirstin isän. Kaiken kukkuraksi hän on pukeutunut veljensä ihoon ja yrittää esittää olevansa Larry. Hän ahdistaa Kirstin nurkkaan, mutta tappaakin epähuomiossa Julian. Häntä itseään tämä vahinko ei tunnu kuitenkaan hirveästi haittaavan. Hän vain toteaa vanhalle rakastajalleen, "Nothing personal, babe." Kenobidit vangitsevat Frankin ja hyvin kirjaimellisesti repivät tämän riekaleiksi. Elokuvan shokeeravimpia näkyjä onkin, kun Larryksi pukeutunut Frank seisoo kirtuskammiossa koukkujen ja kettujen lävistämänä ja toteaa viimeisiksi sanoikseen, "Jesus wept." Tämä heitto tuntuu aluksi hyvin irtonaiselta, vaikka elokuvan otsikossakin viitataan helvettiin. Tämä elokuva ei loppupeleissä ole hirveän uskonnollinen, siinä ei viitata kirkkoon, saati Jeesukseen. Silti heitto saa katsojan vaivaantumaan. Repliikki oli itse asiassa Larrya esittävän Andrew Robinsonin improvisoima. Fraasi tulee alun perin Uuden testamentin tarinasta, jossa Jeesus herättää Lasaruksen uudelleen henkiin. Nykypäivänä se merkitsee englannin kielessä sadattelua tai sarkastista välinpitämättömyyttä. Itse asiassa fraasi sopiikin tähän kohtaukseen erittäin hyvin. Se tavallaan kuvastaa Frankin ylimielisyyttä. Robinson on jäänyt mulle parhaiten mieleen psykopaattisen tappaja Scorpion roolista elokuvassa Dirty Harry, joten mulla on koko leffan ajan ollut vähän vaikeuksia nähdä hänet hyvän tahtoisen kiltin Larryn roolissa. Harry, Larry. Mutta heti kun mä näen, miten upean niljakkaasti hän esittää Frankia esittämässä Larrya, niin mä oon ihan innoissani, että there's the Andy Robinson I know and love. Okei, demonit ovat saaneet karkurin nalkkiin, mutta janoavat yhä lisää uhreja. Kirstin onnistuu viime hetkellä kasata Lament Configuration alkuperäiseen muotoonsa, sulkea helvetin portit ja palauttaa Kenobidit takaisin omaan ulottuvuuteensa. Hellbound Hellraiser 2 tekee Rocky 2 ja jatkaa suoraan siitä, mihin ykkösosassa jäätiin. Selviydytään kamppailusta Kenobidien kanssa, Kirsty löytää itsensä sairaalasta, jossa poliisi kuulustelee häntä isänsä ja äitipuolensa kuolemaan johtaneista tapahtumista. Poliisi ei ota uskoakseen Kirstin tarinaa demoneista, eikä ihme, mutta ei täysin sivuutakaan sitä. On itse asiassa piristävää nähdä, että kerrankin auktoriteetit jättävät edes pienen mahdollisuuden yliluonnollisille voimille, eivätkä yleisen formaatin mukaisesti suoralta kädeltä kiellä sitä. Silti Kirsty jää mielisairaalaan tarkkailuun, mikä tuntuu pikkaselta ylilyönniltä. Sairaalaan johtava tohtori Channard kohtelee Kirstyä empaattisesti, mutta koska kyseessä on kauhuelokuva, totta kai sairaalalla on omat synkeät salaisuutensa. Sekopäisimmät potilaat on lukittu likaista pannuhuonetta muistuttavaan kellarikerrokseen. Tällainen friikkisirkus on kulunut kliseen, mutta vierailu kellariin kyllä korostaa elokuvan pahaenteista tunnelmaa. Channard on kierron kiinnostunut kuolemasta ja yliluonnollisista voimista. Hän on kerännyt huomattavan kokoelman helvetin portteja avaavia palapelejä ja käyttää potilaitaan koekaniineina kyseenalaisissa ihmiskokeissa. Channard onkin huomattavasti avoimempi uskomaan Kirstin tarinoihin ja hankkii käsinsä jopa Kirstin mainitseman patjan, jolla Julia makasi kuollessaan. Tämä patja on ilmeisesti imennyt itseensä pahoja voimia ja Channard käyttääkin sitä tuodakseen Julian takaisin helvetistä. Rituaali, jonka avulla Julia herää henkiin, on äärimmäisen brutaali. Channard taluttaa patjalle pakkooireista ja hallusinaatioista kärsivän potilaan, ojentaa tälle veitsen ja tämä alkaa välittömästi viilellä itseään. Kamera herkuttelee jokaisella veitsen viillolla ja madoilla, joita tämä potilas kuvittelee ihollaan luikertelevan. Tämä kohtaus on ehdottomasti elokuvan häijyimmästä päästä. Viiltely näyttää niin realistiselta. Potilaan veri imeytyy patjaan ja antaa Julialle voimat siirtyä maailmoiden välillä. Hän ilmestyy patjasta ilman ihon päällimmäistä kerrosta. Tämä lihaksia ja luita simuloiva meikki on uskomattoman näyttävä. Verta, limaa, nikamia, suonia. Erityisenä avemainen on kohtaus, jossa ihoton ja verinen Julia käyskentelee ympäri Channardin taloa valkoiseen pukuun pukeutuneena. Julia vaatii uusia ihmisuhreja manifestoituakseen täysiin voimiinsa, joten Channard salakuljettaa tälle lisää tapettavaa. Tämä on tismalleen sama kuvio kuin Frankin ja Julian välillä ensimmäisessä elokuvassa, mutta nyt sukupuolet on vaan vaihtu päittäin. Tässä elokuvassa itse asiassa ammennetaan useita elementtejä suoraan ykkösosasta, mutta kertys ei tunnu kuluneelta, vaan se enemmänkin vahvistaa näiden elokuvien maailmoiden lainalaisuuksia. Tappotahti on kuitenkin huomattavasti ripeämpi Hellboundissa kuin Hellraiserissa, ehkä jopa turhankin kanssa.
Kirsty ja apulaislääkäri Kyle saavat tietää Channardin hämäräkuvioista, suuntaavat tämän talolle ja löytävät sieltä villin tusinan ruumiita raadeltuna, vaikka tosiasiassa Julia on ollut takaisin korkeintaan muutamia tunteja. Samaan aikaan kun Kirsty tappaa helvetistä palanneen Julian, Channard taluttaa paikalle vielä yhden potilaan. Tälle Tiffanylle on kuitenkin aivan muuta käyttöä kuin joutua Julian uhriksi. Traumatisoitunut teini ei suostu puhumaan, mutta osoittaa lahjakkuutta palapelien ratkomisessa. Niinpä Channard rekrytoi hänet aktivoimaan Lament Configurationin. Tiffany'n ratkoessa palapeliä huoneen valaistus muuttuu, maagiset tuulet puhaltavat ja jälleen kerran Christopher Youngin musiikki on merkittävässä roolissa. Se ei ole alleviivavan demonista, vaan enemmänkin korostaa pahojen tapahtumien väistämättömyyttä. Kenobiitit ilmestyvät hitaasti yksi kerrallaan kuin juhlaseremoniassa. Heidän ulkonäköään on jonkin verran päivitetty. Esimerkiksi Chatterille on jostain ilmestynyt silmät. Häiritsevin muutos on kuitenkin naiskenobiitti. Alkuperäinen näyttelijä on korvattu, joten tässä olisi mun mielestä voinut ihan hyvin keksiä jonkun täysin uudenlaisen hahmon. Kuten asiaan kuuluu, kenobiittien saapumista mehutetaan siis oikein kunnolla. Tämähän on katsojallekin se suuri kohokohta. Oh boy, here we go! Valitettavasti tämän jälkeen elokuvan energia nuupahtaa välittömästi. Hellboundin budjetti oli huomattavasti ykkösosaa suurempi, mikä näkyy tarinan skaalassa ja erityisesti elokuvan alkuosan kuvauksessa. Kun ykkönen muistuttaa pientä indie-tuotantoa, kakkonen muistuttaa blockbusteria. Valitettavasti tuotantoyhtiö ajautui kesken kaiken taloudellisiin ongelmiin, mikä selvästi heijastuu Hellboundin toisen puoliskon dramaturgiassa. Kenobiittien ilmestymisen jälkeen hahmot vain hajaantuvat haahuilemaan helvetin sokkeloissa. Tiffany kulkeutuu keskelle sekopäistä karnevaalinäkymää, mikä avaa jonkin verran Tiffany'n taustoja, mutta kohtaus on niin kakofoninen, ettei se mun mielestä sovi Hellraiser-tyyliin. Kirsty siirtyy kenobiittien ulottuvuuteen vastaanotettuaan salamyhkäisiä viestejä. Niissä lukee, olen helvetissä, pelasta minut, joten hän olettaa lähettäen olevan isänsä Larry. Näin pitikin tapahtua elokuvan alkuperäisen käsikirjoituksen mukaan, mutta Andrew Robinson ei ollut halukas palaamaan rooliin. Niinpä lähettäjäksi paljastuu petollinen Frank, mikä onkin tarinan puolesta huomattavasti loogisempi vaihtoehto. Miksi ihmeessä hyvän tahtoinen Frank olisi ylipäänsä joutunut helvettiin? Entä miten käy tohtori Channardin? Pinhead näyttää selvästi oppineen jotain. Toisin kuin Kirstyn kanssa, hän ei yritä välittömästi raahata Tiffanyä mukanaan. Hän vain toteaa jonkun toisen kutsuneen heidät, viitaten tietenkin Channardiin. Kenobiitit kuitenkin näyttävät unohtavan tohtorin saman tien. Sen sijaan Julia johdattaa Channardin helvettiä hallitsevan Leviathan-olennon luokse. Kanaanilaisessa mytologiassa Leviathan kuvataan merihirviönä, joka syö auringon maailman loppuessa. Hellboundissa Leviathan kuvataan himon ja julmuuden jumalana. Ulkonäöltään se on taivaalla leijuva palikka. Yhtäältä kiehtovan abstraktipahis, toisaalta taivaalla leijuva palikka. Leviathan muuntaa Channardin kenobiitiksi, mikä on täydellinen päätös Channardin perversille pakkomielteelle. Valitettavasti kenobiittidesign on todellinen pettymys. Koko Channardin hahmo tekee täyskäännöksen. Elokuvan alussa hän on hillitty älykkö, joka ei ehkä täysin ymmärrä havittelemiaan voimia. Kenobiitiksi muuttumisen jälkeen hänestä sukeutuu sini-ihoinen kyborgi, joka viljelee juustoisia one-linereita roikkuessaan jostain ihmeletkusta, aivan kuin keisarin elokuvassa Star Wars episodi 9. Tällainen huumori sopii ehkä Freddy Kruegerille tai ei ryppyotsaiseen Hellraiseriin. Channard Kenobiitin uskottavuutta laskee myös, miten kehnoja hänen lonkeroidensa stop-motion-efektit ovat. Erityisen häpeällistä on, että Pinhead ja muut ikoniset Kenobiitit menehtyvät tällaisen marionettina roikkuvan Smurfin käsittelyssä, ja vieläpä helposti. Ensimmäisessä elokuvassa Kirstyn kamppailu Kenobiitteja vastaan oli kunnon jännitysnäytelmä, David vastaan Goliat, mutta nyt demonit menehtyvät yhdestä hentai-lonkeron iskusta. Tästä pitäisi tietysti päätellä, että Channardin on oltava todella voimakas selättäessään Pinheadin niin vaivattomasti, mutta katsojan silmissä se vain halveeraa sarjan tunnuskasvua. Kuten sanottu, Hellbound lainaa elementtejä edeltäjästään. Loppuhuippannuksessa pokataan ykkösosan tapahtumille muutamallakin eri tavalla. Julia kohtaa hänet pettäneen Frankin ja repii täältä sydämen rinnasta, mikä on tietysti vähän redundant. Tässä ollaan kuitenkin jo kuolleita ja helvetissä, mutta toteaa tälle saman, mitä Frank sanoi tappaessaan Julian. Nothing personal, babe.
Seuraavaksi Julia lähtee Tiffanyn ja Kirstin perään, mutta helvetin sokkeloisilla käytävillä alkaa tuulla ja Julia imaistaan ties minne niin voimakkaasti, että hänen koko ihonsa irtoaa. Kun sitten Shannard tavoittaa nämä nuoret naiset, Kirsty ottaa oppia Frankilta, pukeutuu Julian ihon ja harautaa Shannardia sen aikaa, että Tiffanyn onnistuu palauttaa Lament Configuration alkuperäiseen muotoonsa ja näin sulkea helvetin portit jälleen kerran. Mä tykkään aina, kun sankari käyttää älyään ja uunottaa pahiksia, mutta kokonaisuutena Hellboundin loppuhuipennus on sekava, hätiköity ja lattea, mikä on todellinen harmi. Elokuva alkaa nimittäin niin vahvasti. Alun perin Hellraiserin isän Clive Barkerin ajatus oli, että Juliasta olisi tullut sarjan tunnuskasvo, ja Hellboundin lopussa hän olisi noussut helvetin kuningattareksi. Claire Higgins ei ollut kuitenkaan kiinnostunut jatkamaan roolissa, mikä tuntuu olevan tämmöinen jatkuva teema näiden elokuvien kohdalla. Ja muutenkin fanit liputtivat ennemmin Kenobiittien puolesta, joten käsikirjoitusta rukattiin tältäkin osin, ja Hellboundin lopussa Pinhead nähdään jälleen kerran elossa ja valmiina jatko-osaan. Kaikissa kauhusarjoissa, joille tehtaillaan jatko-osia 2 käden sormille, on havaittavissa tiettyjä yhtäläisyyksiä. Pahiksista tulee elokuvien päähenkilöitä ja katsoja alkaa asettua ennemmin heidän kuin perinteisten hyvisten puolelle. Tapoista tulee aina mielikuvituksellisempia, mutta samalla älyttömämpiä. Tämä yhdessä osa-osalta kutistuvien budjettien kanssa johtaa sarjan maineen inflaation. Ja tulee semmoinen fiilis, että näitä elokuvia tehdään vain helpon rahan takia, ei tarinan. Ja viimeiseksi, pahisaamoille rakennetaan pikkuhiljaa syvempiä taustatarinoita, mutta se on aina jotain hoopoa. Freddy Krueger saa voimansa joltain lentäviltä unisiittiöiltä, Mike Myers on noittien pelinappula, Jason Voorheesilla on loputtomasti uusiutuvat geenit. Hellraiser-sarjan edetessä Pinheadkin alkaa vaania uusia uhreja videopelien välityksellä. Näistä hirviöistä tulee enemmänkin naurettavia kuin pelottavia. Tässä valossa Julian nostaminen sarjan kantavaksi voimaksi on mielenkiintoinen konsepti. Se olisi varmasti auttanut sarjaa erottumaan aikalaisistaan, kuten Painajainen Elm Streetillä tai Perjantai 13, joissa myös seurataan paranormaalia tappajaa. Julian olisi tietysti erottanut pelkkä sukupuolikin, mutta yliluonnollisista voimistaan huolimatta hän olisi voinut olla inhimillisempi ja monitasoisempi kuin nämä maskeeratut örvelöt. Julia on myös selvästi taitava manipuloija, joten kenties sarjan edetessä oltaisiin siirrytty bodyhorrorista enemmänkin psykologisen kauhun suuntaan. Silti tietenkin Pinhead on paljon helpommin markkinoitava kauhusarjan päähenkilö. Hahmon design on niin ainutlaatuinen ja Doug Bradleyn roolisuoritus on yhtä aikaa ylväs ja hyytävän pelottava. Mutta mä en edelleenkään halua sivuuttaa Claire Higginsin mahtavaa roolisuoritusta pahis Juliana, joten jos mä saan tässä hieman kirjoittaa vähän fanifiktiota, niin mitä jos Juliasta olisi tosiaan tullut se helvetin kuningatar, mutta 3. elokuvassa Kenobiitit olisivat pettäneet hänet ja tuoneet helvetin maan päälle. Now there's a concept. Hellraiser ja sen jatko-osa Hellbound ovat laadultaan epätasaisia, mutta jos vatsa kestää raakuuksia, mä uskon kauhufanin nauttivan elokuvien rakentamasta mytologiasta ja tunnelmasta. Ja ehkä se tietty kökköys on omalla tavallaan myös vahvuus. Ainakin mä mietin kaikkea sitä potentiaalia, että jos budjetit olisivat olleet edes vähän isompia, niin nämä elokuvat olisivat saattaneet olla erinomaisia. Mä suhtaudun yleensä varauksella remakeihin ja rebootteihin, mutta Hellraiser suorastaan huutaa korkealaatuista uudelleenfilmatisointia, joka on muutakin kuin halpaa slasher-pornoa. Ja ensi vuonna julkaistaan kun julkaistaankin uusi tulkinta Clive Barkerin alkuperäisestä kirjasta Hellbound Heart, johon ensimmäinenkin Hellraiser perustuu. Käsikirjoituksesta vastaa David S. Goyer, joka on kynäillyt useita Hollywood-blockbustereita. Mielenkiintoisin uudistus, mitä on luvassa, on varmasti se, että tällä kertaa Pinhead on nainen. Nainenko? Me olemme tietenkin tottuneet näkemään miespuoleisen Kenobiitin, mutta alkuperäisessä kirjassa hahmo on sukupuoleton, mutta hänen ääntään verrataan naisen ääneen. Mä olen todella innoissani. Vaikuttaa siltä, että tuotanto tehdään elokuvasarjan alkujuuria kunnioittavassa hengessä. Hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Jos tykkäät tästä videosta, niin muistathan tykätä tästä videosta ja tilata mun kanavan. Nyt! Hei! Oh shit.